Tänään meillä on meidän Tradehouse Doge Runo täällä studiossa. Ai mihin pitäisi ottaa? Niinkö? Ah okei, okay. Noniin, nähdään kohta. Tervetuloa taas Traders Clubin pariin. Täällä minä ja Jukka taas ollaan auttamassa teitä ymmärtämään markkinoita paremmin ja tekemään teistä parempia treidaajia. Sä olit lomalla tossa jonkun aikaa. Kreikassa kävit vissiin. Mitäs siellä? Joo, tässä on 3 viikkoa nyt lomailtu ja ladattu akkuja. Eka vähän Kreikassa auringon alla ja sitten sen jälkeen vesisateessa Suomessa pudihdittu. Että kaiken näköistä on tapahtunut tässä loman aikana. Onneksi olkoon hei, hieno homma. Kiitos paljon. Aivan huikea juttu ja kyllä oli huikea lomakin, että pystyi laittamaan aivot narikkaan, mutta samalla tuolla rannalla tuli kuunneltu aika paljon niin kuin alan tota juttuja ja tota muodostui pikkasen myös pidempää kuvaa, että mitä mahdollisesti tänä vuonna ja ensi vuonna tulee markkinoilla tapahtumaan. Mutta pureudutaan tarkemmin siihen seuraavassa jaksossa sun loman jälkeen. Säkin olet lähdössä reissulle Norjaan. Joo, tarkoitus olisi lähteä Norjaan taas kaverin kanssa roadtripille. Kuulostaa hyvältä. Pitää muuten sen verran vielä mainostaa noita meidänkin omia sisältöjä, että Jorma Vuoksenmaan Rahapodissa oli aika timanttista kamaa, kun kuuntelin tuolla reissun päällä. Eli tosiaan, jos kiinnostaa todennäköisyydet ja psykologia, niin kannattaa kuunnella se podcasti. Siinä on yli tunnin verran kova asia. No mitäs tänään? Katsotaan, mitä markkinat on kuukauden aikana tehnyt ja mitä seuraavien viikkojen aikana odotettavissa. Eli markkinakatsaukseen. Fedihän laskee nyt sitten korkoja 100% varmuudella seuraavassa korkokokouksessa, joka on 2 viikon päästä. Eli onko he luvanneet nyt niin kuin laskea näitä korkoja vai? No näin markkinat on lukenut ainakin rivien välistä. Eli tosiaan se FedWatch-tuuli, mitä katsottiin aikaisemmissa jaksoissa, niin hinnoittelee tällä hetkellä, että 70% varmuudella ohjauskorkoa lasketaan 0,25%. Ja 30% odotus siihen, että siihen otettaisiin heti saman tien 0,5% alennus. Mitä sille kauppasodalle kuuluu? Ei ole mediossa ihan hirveästi pyörinyt lähiaikoina. Ei joo, ja sehän tässä onkin niin kuin hauskaa, että periaatteessa kauppasotahan ei ole ratkenut mihinkään, mutta indeksit on lyönyt taas niin kuin vanhat ennätyksensä ja tuolla kaikkien aikojen huipuissa, etenkin tuolla Jenkeissä. Eli tässäkin huomaa sen, että miten finanssimedian uutisointi on keskittynyt yleensä johonkin tiettyyn aiheeseen muutaman kuukauden ajan ja sen jälkeen se narratiivi muuttuu täysin. Puhutaan eri asioista ja nämä vanhat huolet jää taka-alalle ja markkinat niistäkin huolimatta liikkuu sitten siihen ikään kuin väärään suuntaan, ottaen huomioon, että ne asiat ei ole ratkenut minnekään. Mä itsekin suhtaudun talousmedian uutisointiin vähän niin kuin viihteenä, mutta se on oikeastaan aika hyvä mittari sille sijoittajien massapsykologialle. Eli silloin kun ollaan todella pessimistisiä talousmediassa, on yleensä aika hyvä aika ostaa. Ja silloin kun rummutetaan, että markkinat tulee jatkamaan nousuaan loputtomiin, niin silloin on ehkä hyvä aika sitten taas myydä. Meillä on ollut aivan huikea startti vuodelle tosiaan, eli markkinat huitelee tuolla all time highissa. Näin yhden artikkelin, jossa muistaakseni mainittiin, että 90-luvulla viimeksi on ollut näin tiukkoja tuottolukemia alkuvuodesta ensimmäisellä vuosipuoliskolla. Eli 6. kuukaudessa tosiaan Jenkeissä ollaan nähty yli 20% nousuja indeksitasolla, se on aika huikeeta. Ja sitten taas tosiaan Suomi on ollut aika heikko verrattuna Jenkkeihin, Keski-Euroopassakin on nähty ihan hyviä tuottoja sitten taas Suomeen verrattuna. Vaikka vähän vähemmän kuin Jenkeissä. Ja minkä takia Helsingin pörssillä on sitten mennyt näin kehnosti näihin muihin indekseihin verrattuna? No varmaan osittain syy on se, että ollaan tämmöinen reunamarkkina, eli kun on ollut huolia maailmantalouden tilasta, niin yleensä reunamarkkinoilta rahoja vedetään vähän nopeammin pois. Sitten lisäksi Helsingin pörssi on kuitenkin aika keskittynyt niin kuin teollisuuteen ja investointihyödykkeisiin. Eli tässä loppusyklin vaiheessa yleensä sellaiset yhtiöt ei pärjää ihan niin hyvin kuin sitten taas tämmöiset kuluttajavetoiset yhtiöt, mitä löytyy enemmän sitten justiinsa vaikka tuolta Nasdaqista tai S&P 500. Talousdatassa on myös nähty selkeästi se, että teollisuuden puolella on nähty jo supistumista, kun taas kuluttajapuoli edelleenkin porskuttaa ilman huolta huomisesta. Jos sivutaan vielä noita hyödykkeitä, niin nähdään, että itse asiassa öljyhän on tuottanut kaikista parhaiten vuoden alusta. Eli öljyhän laski todella voimakkaasti silloin viime syksynä ja se on pompannut nyt takaisin tuosta vuoden alusta. Eli siellä on nähty hyviä tuottoja. Ja sitten kulta, jota sivutaan tuossa vielä myöhemmin, kun katsotaan, että mitä mä oon itse tehnyt kullan suhteen, niin on myös tuottanut ihan okosti viime aikoina. Kulta on kuitenkin semmoinen hyödyke, joka yleensä heiluu pikkasen vähemmän, joten tuo 10% nousu on aika iso kullalle kyllä.
vaikka markkinat on nyt tuottanutkin aivan loistavasti, niin yksi varoitussignaali ainakin nousee esiin. Eli se on se, että nämä pienet kasvuyhtiöt, joita tämä Russell 2000-indeksi kuvaa, on jäänyt selvästi jälkeen S&P 500-indeksistä. Ja se ero on itse asiassa noussut nyt suurimmilleen sitten finanssikriisin. Eli yleensä hyvässä, vahvassa bull-markkinassa, niin nämä kaikki indeksit nousee tasaisesti ylöspäin, ja jopa nämä kasvuyhtiöt nousee vahvemmin kuin nämä isommat arvoyhtiöt sitten. Ja se, että ollaan nyt jääty selkeästi jälkeen niin kuin tässä Russellin kehityksessä, niin on pieni vaaramerkki siitä, että jotain markkinoilla on pielessä. Käytätkö itse tätä indikaattoreista niin kuin omassa treidaamisessa? Joo, eli jos puhutaan jenkkimarkkinasta, niin mä seuraan sieltä S&P 500, Nasdaqia ja sitten nimenomaan tämä Russell 2000-indeksiä. Eli siitä saa hyvän ja kokonaisvaltaisen kuvan siitä, että mitä siellä markkinoilla kokonaisuudessaan tapahtuu. Ja mikäli jokin näistä indekseistä eroo vahvasti näistä kahdesta muusta, niin voi olla niin kuin huomioon arvosta, että jotain on sitten pielessä siellä puolella. Tuloskausihan on nyt alkanut ja se tunnetusti tuo lisää pelipaikkoja treidaajalle ja ihan varmasti nyt Q2-senkin tuloskaudella nähdään isoja liikkeitä suuntaan jos toiseenkin. Ja Helsingin pörssissä, niin täällähän on aika paljonkin itse asiassa negareita tullut jo. Kyllä, ja itse asiassa myös jenkkipuolella Factsetin konsensusennusteet analytikoilta on laskeneet, eli siellä odotetaan 3% laskua vuoden takaisin tuloksiin. Eli tulokset on laskemaan päin, ja Q1:llähän nähtiin Jenkeissä jo 0,3% laskutuloksissa. Ja mitä se tarkoittaa, kun mietitään sitä, että indeksit on all time highissa? No se tarkoittaa sitä selkeästi, että arvostuskertoimet on nousseet. Ja sehän on aina pieni varoitussignaali siitä, että kun arvostuskertoimet nousee, tai jos nousee liikaa, niin voi olla hyvä paikka myydä osakkeita, tai pieni pelko siitä, että kohta lähdetään laskemaan. Pääsyy, millä arvostuskertoimien nousua voi perustella, on tietysti se, että korkotaso on laskenut, eli silloin nämä osakkeet on houkuttelevampia sijoituskohteita kuin muut omaisuusluokat. Jos haluaa hyödyntää nämä markkinaliikkeet, niin kannattaa tsekata tuo meidän tuloskausikalenteri, ja linkkihän löytyy totta kai tuosta videon alta. Yes. Ja tosiaan liikkeitä voi hyödyntää käyttämällä noita VIP-tuotteita, eli Nordic Markets-tuotteita, muiden liikkeenlaskijoiden tuotteita, tai sitten tehdä ihan suoraan osakkeilla kauppoja. Ja yksi hyvä esimerkki siitä, että kuka tekee hyvin uutistreidaamisella kauppaa, on tuo Shervillen kaikista tuottoisin salkku, eli Maverick. Nordnet-blogiin oli tosiaan haastattu miestä, kannattaa käydä lukemassa haastattelu sekä ottaa salkku seurantaa, sillä jos kaveri pystyy tekemään 65,000% tuoton 5 vuodessa, niin on varmasti niin kuin jotain opittavaa tältä kaverilta. Hän tekee aika nopeita päivätreidejä, mitä seurasin tuosta muutaman viikon takaa, että minkälaisia treidejä on tullut. Ja oikeastaan joka päivä tekee kauppaa, eli sieltä voi seurailla, että minkälaisia treidejä hän tekee sitten. Maverick on mun mielestä hyvä esimerkki kaverista, joka tekee suoraa osakekauppaa hyvin määrittyillä stopeilla. Eli jos se positio ei mene hänen suuntaansa, niin hän yleensä sulkee treidin hyvin nopeasti. Tuossa suorassa osaketreidauksessa ainakin tällä hetkellä on ikään kuin se etu, että sä voit käyttää niitä stoplossa, koska valitettavasti niissä meidän viputuotteissa ei vielä ole sitä stoploss-mahdollisuutta. Joo, ei vielä, mutta sekin on tulossa. Ja kun Maverick tekee kauppaa norjalaisilla osakkeilla, niin löytyy meiltä osaajat Suomestakin, eli pitää nostaa esiin Mikko Mäkistä ja Ville Hemminkiä, jotka kirjoittelee tuonne sijoitustiedon puolelle omasta tekemisestään. Eli he tekee aika paljon kanssa tämmöistä uutistreidaamista ja on tosi aktiivisia osarikaudella. Eli kannattaa käydä lukemassa heidän kirjoituksiaan. Aika hauska bongaus eiliseltä Mikon twiitti, missä hänen sykkeet näkyi. Aamulenkillä oli yhtä kova syke kuin päivällä, kun treidasi osareita. Eli niin kuin, se on kova homma käy urheilusta toi osaritreidaaminen. Mennään sitten graafeille. Katsotaan pikkasen isompaa kuvaa. Eli meillä on tässä S&P 500 päivägraafi. Ja tuolla on dataa tuonne vuoden 2017 loppuun asti. Eli tosiaan nähdään, että nyt ollaan nämä vanhat huiput täältä rikottu, noustu uusiin ennätyksiin yli 3000 pisteeseen S&P 500. Ja viimeksi kun me kuvailtiin Traders Clubia, niin pyörittiin tässä 2930 pisteen tuntumassa. Ja silloin me todettiin, että ei ole mitään syytä lähteä taistelemaan näin vahvaa nousutrendiä vastaan ja hakemaan shorttipaikkoja, vaan haetaan enemminkin longipaikkoja kaikista korjausliikkeistä. Ja siellä on muutaman päivän korjauksia, mitä ollaan tässä nähty, ja ne on periaatteessa toiminut niin kuin hyvinä ostopaikkoina kyllä. Karhujen määrähän on laskenut myös huomattavasti nyt näissä sentimenttikyselyissä lähiaikoina. Kyllä, eli vielä pari kuukautta sittenkin niin kuin laskua odottavia oli selkeästi suurempi määrä, ja ei ihme, kun ollaan menty uusiin huippuihin ja viety nämä karhut tuonne vajan taakse. Eli shortit varmasti on poltettu, ja varmaan osa näistä
laskulla tai markkinoiden huipulla spekunoineilla on myös kääntynyt sille puolelle, että nyt ikuinen nousu on taas alkanut ja jatkuu. Eli nyt kun suuri osa alkaa sentimentin puolelta odottamaan sitä, että niin kun nousu jatkuu, niin mä alan taas miettimään sitä, että onko korjausliike kohta tulossa. Ja usein tämmöinen tilanne, kun ollaan pitkään noustu ja mennään johonkin tämmöiseen positiiviseen uutiseventtiin, joka nyt voisi olla vaikka se Fedin koronlasku kahden viikon päästä, niin jos se ralli jatkuu vielä sinne asti, niin luulen, että se voisi olla mahdollisesti semmoinen niin kuin käännöspiste tälle rallille. Mutta se jää nyt vielä nähtäväksi, että mitä siinä käy. Katsotaan vielä pikkasen pienempää timeframea, eli nyt on tuntikynttilät kyseessä. Ja katsotaan tuolta, mistä kuvattiin viimeksi jaksoa, eli 4 viikkoa sitten. Ja oikeastaan niin kuin tämä 52 liukuva keskiarvo kuvaa aika hyvin näitä trendejä tässä. Eli silloin, kun ollaan tuon 50 liukuvan yläpuolella, niin ollaan aika selkeästi nousutrendissä, ja kun tiputaan sen alapuolelle, niin ollaan hetken aikaa laskutrendissä. Eli kun noustaan taas yläpuolelle, niin saadaan nousua markkinoilla, ja kun tiputaan alapuolelle, niin saadaan laskua, ja sitten taas nousua perään. Ja sitten vielä tämä 200 liukuva keskiarvo on toiminut aika hyvänä niin kuin ostopaikkana myös tässä nousutrendissä. Sä oot varmaan totta kai mestarina hyödyntänyt nämä kaikki pelipaikat, mitä tässä on ollut muutama viikon aikana. Mä oon yrittänytkin olla nyt pimennossa, enkä seurannut viimeiseen parin viikkoon näitä graafeja niin tiiviisti kuin yleensä. Eli en ole hyödyntänyt näitä ollenkaan. Jaha, mutta no, jos katsotaan tuota kullan puolelta, että mitä mä oon tehnyt tuolla markkinoilla, niin eli ollaan kullan viikkograafeilla. Ja tosiaan tämä on se sama graafi, mitä katsottiin silloin jaksossa 8, kun puhuttiin kullasta Suomen MM-kullan kunniaksi. Ja silloin tosiaan todettiin, että tämä viimeinen 5 vuotta ollaan oltu tämmöisessä sivuttaismarkkinassa kullassa, ja tässä on ollut selkeä niin kuin vastustaso tässä 1380 tasolla suurin piirtein. Ja totesin silloin, että mikäli sen yli noustaan, niin kulta on mahdollisesti siirtynyt se takaisin tämmöiseen pidemmän ajan nousutrendiin. Ja oikeastaan niin kuin tätä ennakoiden, niin mä lähdin ostamaan kultaa tuosta 1360 tasolta, kun ennakoin sitä, että tullaan nousemaan sinne 1380 päälle. Ja sen jälkeen, kun näin, että tosiaan näin tehtiin tässä vahvassa liikkeessä, niin nostin pikkasen lisää tuosta 1385 tasolta. Eli tänne markkinoille on muodostunut tämmöinen bull flag-tyyppinen kuvio, joka tunnetaan tämmöisenä jatkumokuviona. Eli mun odotus on se, että tästä jatketaan tänne uusiin huippuihin. Ja mä oon tälle valmis antamaan vielä joitain päiviä aikaa toteutua, ja ensi viikkoon mennessä, jos ei olla lähdetty uuteen nousuun, niin on valmis sitten myymään tuon position pois. Ja tässä totta kai voitaisiin nostaa myös Jukan salkkua, eli Servillessähän sitä voi seurata Titanien taiston nimimerkin alla, että siellä on totta kai nämä kaksi muutakin sankaria, eli Martin Paasi ja Jukka Oksaharju, mutta siellä näkee sitten reaaliajassa myös, että mitä Jukka Lepikkö tekee salkussa. Ja sitten on taas loppuslaidin aika, eli tämä jakso oli tässä. Kiitoksia taas tästäkin hetkestä ja palautteesta, mitä olette antanut. Siellä on tullut tosi paljon kysymyksiä siitä, että miten ne optiot oikein toimii, joten me aivan varmasti tehdään vielä optiojaksoa vähän tuossa syssymmällä. Ja nyt valitettavasti, koska mä lähden lomille, niin joudutte odottamaan seuraavaa jaksoa vielä hetken. Eli tuossa elokuun aikana, varmaan puolivälissä noin, niin ruvetaan taas konekiväärimaisella tykityksellä tekemään viikoittain näitä jaksoja. Eli pysykää kuulolla, pistäkää kanavatilaukseen, lätkäskää peukkua, kommentoikaa, koska teillä on taas mahdollisuus voittaa mitä. Eikö me laita lippistä jakoon taas? Taas lippistä, no niin, hieno homma. Kesälippis. Kesälippis, vaikka on jo ollut vähän paske. Kylempi kesä, niin laitetaan lippistä silti jakoon, aurinko ei ole paistunut. Mutta no mä katsoin säännöstä, niin ne lupasivat sun loman kunniaksi ainakin hyvää säätä. Että en tiedä kyllä sen Pohjois-Norjaan. Niin se voi olla eri homma siellä sitten. Kesä on muuten siitä hyvää aikaa, että on hyvin aikaa kuunnella podcasteja, katsella videoita, lukea kirjoja markkinoihin liittyen, eli kouluttaa itseään. Se on just näin. Muistakaa pistää myös meidän somekanavat seurantaa. Me nähdään ensi kerralla. Moro. Ciao. Ai niitä hattu. Ui vitsi, kun se meni läheltä. Osu. No se osu, mutta kun se ei jäänyt sen. Tää on nyt niinku tosi luonnollinen asento tälle jätkelle. Tänään meillä on meidän Traders Doge runomessa. Kun mä sanon sen. Ah, okei. Okay. No niin, hyvä. Okay. Tänään meillä on meidän Traders koira Runokin studiossa. Runo? Runo. Sorry. Sorry Bruno. Tänään meillä on meidän treidauskoira Runokin studiossa. No mihin pitäisi ottaa? Ah, okei, okay, selvä.